Ja ensimmäinen auto, joka tuohon tulee, niin on sitten Jaguar E-Type, mutta normaalinen omittajana on Eijo Pietanen. Tappeleetta ajaa myös muilla ajamaten suolopyörin. Sitten tulee ajamaan tänään myöskin tuolla kivivaunun pyörä. Sitten on tässä autossahan on teholla rettinaalinen päärä, 6 sylinteriä ja kaikkea muuta mukavaa. E-typehän täytti viime vuonna 30-50 vuotta. Pisarapeiri. Ja kuna ei ole englanniksi, joka on vihreä. Sitten siinä on Austin Tuuli. Ja on linjoja ja on mahdollisessa herrapäätöllä kiihdyttelemään. Jaguar, Austin MG, Jaguar, 70-luvulta ja taas mitä ympäriä. Ja Porscheesta katsotaan muutama Rokkanen, Selon on Juha Miettinen Tampereelta. Sitten Jaguar ja tyttö, Jukka Nieminen ja tyttären poika Oriveleltä sitä ajaa. On ne komeita pelejä. Euroopassa näillä määritään ajaa kilokapakin. Aivan saattaa olla melkein tosissaan. Kulttuurikirjallisessa on nyt tällainen hiili mukana. On pelissä kaarana tuolta Turusta. Aika pelasella. Ja Niemiä ja olikohan se ennen sotaa odottava ja oleva lusussa. Jotakin muuta. Ja se on suomalaiset miehet henkilöt. Mennä voi olla siellä. Ei varmasti ole ajettavaa autoa. Siellä viidätettiin.